valitettu. Jätkä vale. No, näinkin on. Jos mä sanoin, Älä vaan! jos mä Kamerapuhelimet, ne on väärin. jos mä sanoin, että mä tuun tanssiin, niin mä tanssiin, että lavalle nyt taas. Hei, poika. Hei Ilpo, voitko nyt vetää niitä muuveja? Hei, mä Ei Ilpo, ei tehty nyt Okei, Emeli aloittaa. Aloita alusta. Just kaadoin mulle tähän lasillisen. Kovemmalle. Tää pakmaa pika, nää vie mun kaikki muut. Sä voit mennä seuraavaan. Okei, Ei saa taida. nyt tiputaan sinne. Olkaa huikki. Tänään löytyy huumeja. Ei saada. En voittaa enää mennä. Näkee se hiiltä. Nimenomaan se näkee ne hiiltä. Hei. Eikö löydä enää huumeet mun päälle? Ei vitsi mikä. Pieni kukko. Ei se ole niin hyvä, mutta oli tuota astia ja perseen. Se oli kyllä ehkä paras. Niin pitää luovuttaa, ei se voi vetää noin pitkään tuomarissa. Alueelle vetää sitä nylkeä. Ei. Nyt löydetään yhdessä. Tämä on hyvä. Se on aika hyvä. Onnistuu, ei mitään. Jätkä ryösti. No tää vähän tää. Se on sallittu, ei. Oikeesti, en mä aika hyvä. Mä missä? Tästä. Sulla rupee olemaan kyllä vähän nälkä. Känni. Nälkä. Rupee ole känni. Känni. Nälkä. Onko video? Puoli tuntia. Kyllä menee uudestaan. No. Emeli vuoro. Joo, eikä se uutta Uudestaan kielä. On siis sellainen jampore, kaikki on täällä. Saatana, metsää. Antti, no niin, lopetetaan.